Olisin tarvinnut ihan vaan pari sämpylää töihin eväksi. Mun sämpylät? Mm. Ne ei tarvi sua eväksi. Ei. Mm. Et anna sille mitään sämpylöitä. Mm. Koska kaikki sämpylät, mitkä se saa, tuo käyttää meitä vastaan. Mm. Lasse, hei. Mitä? Mitä jos mentäis ottamaan vähän raitista ilmaa ulos? Tää? Mm. Raitista happea. Paholainen. Hus! Paholainen, pois täältä! Pois! Urbaan!